Moro, täällä on Julppunel 1 ja mä pelaan nyt Minea. Ja jos te ihmettelette vähän, että mun talo on tässä vaiheessa, että siellä on sänkychestit ja kaikkea tämmöstä, niin mä oon kyllä pelannut tätä jo jonkin verran. Mä olin tehnyt semmosen videon, joka oli kestänyt niin kuin 30 minuuttia, mutta meidän kone on niin persistä, että se ei pysty ottamaan pidempiä kuin 15. No, mun tarkoituksena olisi nyt siinä 15 minuutissa vähän laajentaa tätä mun taloa. Ja ekaksi mä menen katsomaan mun chestistä, onko siellä puuta. No on siellä 12 puuta. Tästä saatiin mukavasti puuta, mutta otetaan vielä tikkuja ja kiveä, niin saadaan typerä. Laitetaan nyt. Oho. Noin. Sitten mä lähden hakkaan tuolta viidakosta. Ja tosiaan jos näkyy huonosti, niin sitä mä vähän pahoittelen, kun tää on vissiin eka kerta, kun mä kuvaan. Ja tarkoitan YouTubeen. Otetaan tosta vähän puuta. No mä kerään noi puut sit tuolta alhaalta myöhemmin. Jotka ei tuu muulle. Eiköhän yksi puu riitä jonkin verran, ja jos sit tarvii enemmän, niin sit mä haen tähän enemmän. Noin. Tää nyt riittää aluksi.
No tästä tuli nyt 3 täkkiä 4 vaille. No mä nukun yön. Ennen kuin mä lähden rakentamaan sitä, niin mä haluan tuohon rappuset, kun siitä ei ole kiva hypätä, kun ei pääse oikein kunnolla. Nää ei ehkä riitä. Tai no nää ei riitä, mutta ei se mua haittaa ainakaan. Vaikka ei riittäisi. Ton voi laittaa jo tonne. Ja sitten mitenköhän mä tän nyt tähän tekisin? Toi on vähän tielläni. Ja mä oon aina vihannut noita ääniä. No voi perkule. Ihmeellinen systeemi mulle. Mä hakkaan ekaksi vähän tätä dirttiä tästä. Toi kolo pitää tuolta täyttää. Vaikka tosta. No voi vattu. Kierretään sit täältä. Ja mulla on nälkä, onko mulla mitään ruokaa? Ei. Tästäkin käydä hakemassa. Au. No tää vois lähteä vaikka tästä. Otetaan nyt tosta. Noin. Tästä mä laajennan tätä mun taloa sitten pikkuhiljaa aina. Mun pitää kai kohta lopettaa. Mistä mä kohtaan tosta? Kuinka korkea toi on? 4 tohon. No mä lopetan nyt. Morjes.